Alkamassa siis MM-karsintaottelu Espanja-Suomi panoksena 3 pistettä, mutta kuten kuulimme, panos Suomen uhkaajille on paljon suurempi. Tietyllä tapaa vastassa on maailman paras joukkue. Ottelun tuomari kolmikko tulee Romaniasta. Päätuomari siinä keskellä Ovidiu Alin Hategan. Ja joukkueiden kapteenit siinä teikkauksessa. Sergio Ramos, Espanja, ikää 26 vuotta. Tänään uran 100. maaottelu. Se on, Juha, huikea saldo. Aivan käsittämätön ajatella, että mies on 26 ikävuoteen pelannut 100 maaottelua. Ruutuun ilmestyy Espanjan avauskokoonpano, jota jo studiotin miehityksen kanssa kovasti pohdiskeltiin. Juha, tässä ei yllätyksiä ole. Kuten tuossa äsken tuli mainittua, niin tässä on kyseessä ehkä kaikkien aikojen maailma. Viian uran vaiheet varmasti jalkapallon ystäville ovat sen jälkeen kovasti tuttuja, mutta nyt hän pääsee esiintymään kotiyleisön edessä kamppailussa, joka on juuri alkamassa. MM-karsintaottelu Brasilian 2014 kisoihin. Arbeloa on sitten oikea pakki, joka hänkin nousee tässä ylös. Real Madridin mies ei ehkä niin nouseva kuin tiedetään Jordi Alban olevan vastapuolella, ja siinä on sitten jo ensimmäinen vaaran paikka suomalaispelaajan rinnasta, pallo kohti Suomen maalia, mutta Niki Mäenpää on tilanteessa hyvin hereillä. No joo, onneksi Niki oli hereillä, että tämmöisiä pieniä erheitä hän tietenkin varsinkin ottelun alkuun tulee, mutta kun niistä selvitään, niin ne saattaa olla voimavara. Tilanne sitten Espanjalla, ja tässä tilanteessa pukki ihan selvästi kyllä työntää Sergio Ramosia selästä, ja näin vapaa putku Espanjalle, se on jo annettu. Cazorla hakee omaa laukaisua, Mäenpää torjuu sen hienosti, se oli paha veto, se oli painumassa sinne taipaan alanurkkaan, mutta Mäenpää hyvin hereillä, näki tilanteen ja pystyi torjumaan. Joo, äärettömän hyvä torjunta ottaen huomioon, että Fabregas oli tulossa haistamaan erittäin hyvin tuon hänen. Karnevaalimeno vielä toistaiseksi ole, mitä ehkä etukäteen odoteltiin. Nyt on tilaa. Fabregas pääsee, katsoo, kääntää siihen keskelle. Siinä on 3 valkopaitaa, jopa 4. Sitten tulee takalaukaus, joka suuntautuu kuitenkin ohi ja yli Suomen maalin. Se oli vaaran paikka. Santi Cazorla ampuu. Joo, meidän oikeassa sivustassa on pikkusen liikaa tilaa, ja sieltä pääsee vyörähtämään tuo tilanne, vaikka siellä ylivoimamiehiä on, niin sieltä se pääsee vyörähtämään. Nyt me ollaan niin kuin, periaatteessa meillä on 9 miestä rankkualueella. Ja Kappe Hämäläinenkin oli tulossa tilanteeseen mukaan. Joo, se vähän pysähtyi, että näissä sitten
katsota, että kuinka hyviä hyökkäämään me oikeasti ollaan. Loistava syöttö Hetemaille. Pukki on siinä keskellä. Hetemai hakeeko omalla ratkaisua. Jääntää Roma Jere Menkolle, joka ampuu. Eikä ammu paljoa ohi maalin. Loistava vastahyökkäys Suomelta. Perparim Hetemai rakentaa sen ja Roma Jere Menkko ampuu. Tämä oli just sitä, mitä meidän pelissä haluttiin. Kun lähdetään eteenpäin, niin sinne osallistuu enemmän kuin yksi pelaaja. Ja iso osa Suomen maajoukkueen pelaajista tällä hetkellä on siinä tilanteessa, että seurajoukkuessa ei riittävästi ehkä vastuuta löydy, mutta ei anneta sen häiritä nyt. Niki Mäenpäällä sitä vastuuta on ollut ja hän näyttää myös, että miten se koulii. Loistava torjunta jälleen Mäenpäältä Iniestan laukaukseen. Kyllä. Toisaalta nyt hän on päässyt näissä muutamissa vedoissa näkemään pallon lähtötilanteen hyvin. Topparilla ei ole miestä. Davidsilla antamaan kulmapotkua. Se on jo kolmas tällä toisella puoliajalla. Ja nyt siellä on Ramos ylhäällä ja nyt on pallo maalissa. Näin Sergio Ramos juhlistaa uransa 100. maaottelua ja iskee, kun toista puoliaikaa on pelattu reilut 3 minuuttia. Espanja tässä ottelussa 1-0 johtoon. Hänellä on pääpelivoimaa, hänellä on ratkaisuvoimaa. Se on nähty ja näin. Hieno hetki hänen kannaltaan, hieno hetki El Molinón yleisön kannalta, mutta paha takaisku Suomelle heti ottelun toisen puoliajan alkuun. Ramos tulee vahvasti muihin tilanteisiin, että se on, hän on nopea, voimakas pelaaja, hän tulee hyvin ja röyhkeästi tuohon tilanteeseen. Ja tässä tietenkin aikaisemmissa kulmapotkutilanteissa on miettinyt noita tolppamiehiä, että siis tolppamiehiä Suomen kulmissa ei ole. Ja sekin on, se on valittu ratkaisu, tuossa jos olisi ollut tolppamies, niin se olisi ollut helpompi poimia. Nyt sitten jos tämmöinen puskutilanne hävitään, niin siellä on sitten Mäenpäällä on koko tämä 7-15 huolehdittava. Sergio Ramos, joka on jo kerran osunut, hakee toista osumaa tähän kamppailuun, eikä ole huono veto. Joo, nyt tämä toinen jakso on siis, tämä on ollut huonompi kuin ensimmäinen jakso Suomen kannalta. 11-12 minuuttia, meillä ei yhtään hyökkäystä, ei oikeastaan yhtään hyökkäyksen yritystä. Me ollaan kärsimässä 1-0 tappia. Nyt on mielenkiintoista nähdä, että miten Miksu miettii tämän tilanteen. Ajatteleeko hän edelleen, että tällä systeemillä me teemme kuitenkin yhden maalin, mikä saattaisi tuottaa tasapeli? Vai onko tässä sitten tehtävä jonkunlainen muutos? Tämä enpä nappaa. Tämän avaa hyvin Arkivuoli ja nyt olisi pukki nousussa. Sinne pelataan Kappe Hämäläiselle. Vastassa on Ramos, joka saa jalkansa väliin ja näin Suomen raja heitto. Se annetaan nopeasti Arkivuo. Saako pallon mukaansa? Saa! Ampuu! Näin! Aivan hyvä ratkaisu. Ennakkoluulot on sellainen. Kari Arkivuo petasi siinä itselleen vetopaikan. Ampuukin vielä. Entinen hyökkäjä pelaaja osaa näissä tilanteissa toimia. Joskin ampuu 2 metriä ohi maan. Nyt vaan maltilla. Hyvä, hyvä on tämä syöttö ja sitten menee läpi, pukki menee läpi, pääseekö vielä ampumaan? Pääsee ampumaan, mutta laukaus on heikko, joka tapauksessa siinä oli osoitus hänen juoksuvoimastaan ja nopeudestaan. Ja sen verran siinä oli Sergio Ramos tilanteessa myöhässä, että ei oikein voinut taklaamaankaan lähteä. Moisander. Nyt lähtee raitalla nousuun laidaltaan keskelle. Pallo pelataan ja nyt on Hämäläisellä tilaa edetä. Antaa vielä pukille ja pallo on maalissa. Suomi iskee aivan loistavan tasoitusmaalin. Kappe Hämäläinen antaa laidalta ja Teemu Pukki kiittää. Suomi nousee 1-1 tasapeliin. Hyödyntää mahdollisuutensa. Kerta kaikkiaan upea vastaisku, joka lähti siitä, että jo omalla alueella uskallettiin pelata. Tim Sparv rohkeasti espanjalaispelaajan karvauksen yli. Niklas Moisander käynnistää sieltä ja sen jälkeen mentiin koko ryhmänä kohti vastustajan maalia. Ja lopputulema on tässä. Kokeneet espanjalaistopparit katselevat toisiaan, että mitä ihmettä. Victor Valdes on lyöty. Suomi nousee 1-1 tasatilanteeseen. Ja tässä on tämä, mikä lahjakkuus Teemu Pukilla on maalin tekemiseen. Ei ihan turhaa valmentaja Paatelainen antanut hänelle ylimääräisiä minuutteja, vaikka täälläkin kritisoitiin sitä. Hänellä on ylivoimainen kosketuspallo suomalaispelaajassa tuolla ratkaisevilla paikoilla. Loistavaa. Otetaan sen verran takaisinpäin. Se on Alexander Ring, joka tuolta vasemmalta tulee keskittää. Ja siihen pääsee sitten Teemu Pukki iskemään pallon maaliin. Lähteekö haastamaan? Hyvin haisteli jälleen Sparva. Mata levittää oikealle Arbeloa.
Hyvin siinä nousee Negredo, joka on todella vahva, kookas, härkämäinen hyökkääjä tuossa tilanteessa puskuun. Väkisin Joona Toivion selän takaa. Hyvä liike myös, mutta viimeistely ontuu aavistuksen verran. Matalta loistava pallo. Ja Mäenpääkin on siinä tilanteessa toki mukana. Joo, Mäenpää oli hyvin mukana tuossa. Vitonen ehkä lisäaikoineen jäljellä. Iniesta. Jalkaa väliin. Loistava nosto. Mata ampuu. Mutta ampuu ohi maalin. Kaksi upeaa henkilökohtaista suoritusta. Iniestan syöttö. Kuon Matan laukaus. Mutta maali varjeltuu. Suoraan ilmasta. Nyt vaan pää kylmänä. Nämähän on niitä hetkiä, jolloin pelit ratkaistaan. Euroopan mestarit, maailmanmestarit kotiareenallaan tasalukemissa Suomen kanssa. David Silva, Iniesta, siirtää viereen, Mataa. Pieneksi menee, laidalla Arbeloa odottaa syöttöä, se tulee tässä, sitten tulee keskitys, se on matala, ja pallo pomppii siellä Suomen maalin edustalla. Negredo on jälleen hakemassa maalia, mutta ei onnistu, ja niinkö käy, että suomalaispelaajasta pallo lopulta menee yli Suomen maalin, kyllä. Erittäin uhratusti Suomen joukkue pelaajat pysyy pystyssä, he eivät pelaa itseään feikkiliukutaklauksella ulos näistä tilanteista, vaan pelaavat todellakin nyt omalle joukkueelle. Tikeekin on ylhäällä. Iniesta hakee takatulkkomaa ja siellä on pallo ja se on lopulta Niki Mäenpään sylissä. Se on lopulta Niki Mäenpään sylissä ja sitten tunteet kuumenevat. David Silva käy todella kuumana. Oliko hän siellä potkimassa ja katsotaan nyt sitten mitä David Silva siinä näyttää. Näyttää romanialaistuomarille, että Iniestan keskitys, Negredo pääsee, ja kyllä aivan selvästi Silva potkii sinne jo Mäenpään sylissä olevaa palloa ilman muuta. Iniesta saa uudestaan, mutta Suomi pääsee katkaisemaan ja pukki pitää pallon. Pidä nyt palloa, älä ainakaan siitä hevillä luovu. Antaa siihen Kappe Hämäläiselle viereen. Hämäläinen lähtee nousuun. Kahdella kahta vastaan. Etemaa jo vapaana. Anna sinne. Siinä on Suomen paikkaa. Perpa rimhetee kohti maalia. Perpa ammu. Ampuukin, mutta se pysähtyy ensimmäiseen mieheen. Siinä oli Suomella vielä maalintekopaikka. Onnessa vielä Esperallakin saumaa. Mata katsoo. Siellä on Negredo. Tälle pelataan, mutta ei ehdi Alvaro tuohon. Kulmapotkuun antaa Suomi siinä. 4 minuuttia täyttyy. Romanialaistuomari katselee kelloaan. Vieläkö hän antaa tämän kulman Espanjan pelata? Niki Mäenpää huutaa rivejä kuntoon. Nyt ei saa nukkua. Nyt pitää olla tarkkana. Aivan viime hetkillä mennään. Kulmapotku Espanjalla. Mata antaa sen. Katso. Antaa matalana. Ja siihen pääsee suomalaispelaaja väliin. Ja sitten on tämä homma paketissa. Romanialaistuomari puhaltaa pilliin. Suomi ottaa suuren taistelupisteen. Kuka olisi etukäteen uskonut? Huuhkajapelaajat kenties. Niki Mäenpää siellä juhlinnan kohteena. Suomalaisfanit saavat taatusti ikimuistoisen elämyksen. Hallitseva Euroopan mestari, hallitseva maailman mestari. Espanja kotiareenallaan 1-1 tasapeliin. Nyt suuri ansaittu kiitos tälle joukkueelle, joka tuli tänne nöyränä, uskoi asiaansa. Tiesi asiat paremmin kuin asiantuntijat, yleisö, muut täällä stadionilla. He tekivät omaa juttusa, luottivat siihen. 1-1 tämmöisessä tilanteessa aivan mahtava lopputulos. Tässä kaikki täältä paikan päältä. Upea suomalainen jalkapalloilta. Tehtiin tietyllä tapaa suomalaista jalkapallohistoriaa. Vastassa hallitseva Euroopan mestari, maailmanmestari. Ja Suomi nousee tappioasemasta upealla vastaiskumaalilla. 1-1 tasapeli pistejakoon. Kuten Juha vierestä totesi, tästä on hyvä jatkaa ja rakentaa suomalaista jalkapallomenestystä eteenpäin. Niin kuin varmasti taustalta kuuluu, niin tätä on ilo katsella ja kuunnella. Tunnelma täällä Savoin teatterissa on kerta kaikkiaan upea. Onko pakko istua? Saat seistä jos haluat. 1-1 Espanjaa vastaan. Mikä upea futisilta kerta kaikkiaan. Tämä on niin kuin suurin sydämen voitto. Tasapeli on nyt iso voitto Suomelle ja tämmöinen potki tätä joukkoja eteenpäin. Mutta siis tässä oli se kovimmanta ihmistä, kun tietää miltä tuntuu tuossa myllyssä. Aki tietää, kuningas tietää.
Tihinen tietää, mutta hyvin harva tässä salissa tietää, mutta tämä on käsittämätön tulos.